Morjesta. Nyt on kyllä jäänyt John Deere heitteelle. Täytyy laittaa siihen akkulataukseen ja kokeilla, jos mä saisin sen käyntiin. Ja ajaa se tonne halliin sitten. Mun piti sitä alkaa vähän ensi kesäksi korjaamaan. Vaihtaa laakereita leikkuupöytään. Muuta se kyllä toimii siinä. Ja toimii se laakereittenkin puolesta, mutta siinä taisi päästä joskus, tai otti kiveen terään ja se pääsi pyörähtää. Siellä on sellainen hammastus, niin se hammastus sitten pyöristyi siitä se teräakseliin ja siitä tai siitä teräakselilta. Ja se tahtoo välillä löystyä toinen terä siinä. Ja tässä mulla oli ajatus, että mä muutin vähän suunnitelmia tämän suhteen. Kun tuossa on niin hyvä toi kehikko, niin minkä takia mä rakentaisin uuden? Mä teen nyt niin, että se on jo tästä reunasta irti. Irrotan sen kokonaan ja tein korotus tuota palat tuohon väliin. Nostan sitä ylöspäin ja sitten muokkaan tuota muotoa varmaan sitten teen sinne, että mä saan siihen vähän enempi kaarevuutta ja kaatoa tuohon kattoon. Siinähän on pikkusen kaatoa tuossa, näkee tuosta, mutta se on niin vähän, että mä haluan siihen vähän enemmän. Ja nostan sillä lailla, että sinne tulee sisäkorkeutta, niin se pari metriä. Täytyykin käydä mittaja katsoa. Paljon se on sitten tämän korkeusmaasta, jos mä panin sen vaikka sisäkorkeus 220, niin mitä se olisi. Katsotaan, mä käyn mittaan. Noin, no nyt on John Deere akkulatauksessa, antaa se siinä nyt latailla, niin täytyy sitten katsoa, miten sen kanssa käy. Kattokaas, mulla on täällä tämmönen sähkösaha, mutta sitten on täällä laatikossa, niin laatikossa on vielä tämmönen Steelin pieni moottorisaha. Tää oli tuossa vaunussa sisällä ja se on vähän hapettunut ja muuta jo, niin mä ajattelin, että mä kokeilen. Mä tämän kansallisesti itselleni Markulta. Se pyörii nimittäin, mä kokeilin just äsken. Siellä on varateräkin ja viila ja tulppa-avain taisi olla jossain. Teräketjuöljyä ja bensaa. 30 vuotta ollut tossa ja Imatran voiman leima tossa tai tommonen tarra näkyy olevan ja puhdista saa heti käytön jälkeen. Ei se Markku ole tätä puhdistanut mitään. Ei se ole puhdistanut. Tähän on ihan kato hapettunut ja muuta. Mä pistän tähän nyt bensaa ja koklaa, lähteekö tää käymään. Mulla on tässä tätä hommaa, kun nykyään on päivät töissä, niin ei kerkii näitä omia juttuja oikein tekemään. Ne paljon bensaa ollut, mutta tuli sitä puoli tankki. Ryyppy on. Ai että. Toikin on tommonen. Mun piti se pihdeillä aukaista toi korkki. Se oli jotenkin kuivunut tuo kierre. Ei se mene nyt kiinni. Voitko? No, täytyy se panna. Ryyppy meni päälle. Sammutusnapin mä testasin sekin. Tää on kyllä juntturassa tämä, mutta kaasu. Mutta aina sitä voi kokeilla.
niin, lähdetään nykiin nyt. Nyki tulee. Ei. Nikolakaan ei tuntu, että tajan ottaa pokasaa. Huhhuh, mikä homma. Täytyy miettiä taas. Annanko ryypyn sille vai otanko itse? Katsotaas nyt, jos tuota... Nää näyttää olevan kaikki vähän... No, toi lähti. Lähti irti. Otetaan oikein voimahylsy nyt, kun tarvii tuota niin... Tolla noin. Tulppa pois. No, sehän lähti ihan itsestä. Ja kuiva, ei se ole kulka saanut pensaa. Nyt mä haen tuota toisen kanisterin ja pistän vähän siihen ryyppyyn. Vähän sinne tuota niin... No joo, nyt meni. Meinaa mennä luntakin. Tuommoinen korkillinen pensa. Hyvä. Ainakin osa meni tuonne syliteen. Sitten taas tuota niin... Tulppa, mä en nyt jaksa alkaa kattelemaan. Antaa sitä kipinää vai ei? Tää on hyvä tää. Nyt ei uskalla kovin lujaa kyllä tällä. Olisiko se siinä? Hyvä tämä vaunu, kun tässä tuota pystyy tekemään tämmösiä hommia. Annais noin käsineet käteen ja käännetään kameraa ja aletaan taas repiä sitä käyntiä. Eihän se mihinkään tietenkään sitä lähde. Koskaan sillä mitään takuuta antaa Markulla sahalle. Pannaan tuo nyt kiinni vielä. Tuo korkki. On se jäykkä. Se on vissiin toi tiivistö tuossa niin kuiva, että siinä pitäisi panna vähän jotain. PD40, näin käy joka paikka. No niin, nyt aletaan sahaamaan. Tai sitten ei. Tää vie takuukorjaukseen. Joo, tuolla mun mielestä on stoppia. No kokeillaan vielä. Oliko tuo väärässä asennossa? Ei siellä. Oli! On siinä stiili ihmeessä. 30 vuotta seissyt tuolla ja joutui vielä lähteä. Siinä on niinku toi ketjujarru vissiin pää. Se on ihan junttu. Joo, tota ei vitti väkisin vääntää. Mä otan tuo... No, meillähän on työkalut tässä. Niin. Otan tuo irti tuon laipa. Laipa irti ja... Sitten me koitetaan sitä uudestaan. Täytyy lähteä tuota niin... Polttopuu hommiin näemmekö? Toi on pieni, mutta toi on sopiva. No. Se
sehän lähti, että heilahti. Joo, ei se ole putsannut tätä, vaikka paketissa luki, että puhista heti käytön jälkeen. Vieläköhän se on se Imatran voima olemassa. Tämähän on ihan jumissa tämä terä tässä näin, tässä laipassa. Se on tuonne uraan tarttunut kiinni. Joo, eihän tää lähde irti. Ainakaan helposti. No, anna se niitä, kun vähän se sitä tuota, noin. Hyvä. Sitten terä pois. Laippa pois ja kone käynti. Joo, ei tässä tämän kummempaa tarvitse. Kyllä, tiilinämä, vaikka se 30 vuotta tuossa on ollut, niin silti sitten. Joo. Kipinä ainakin tulee. Se on tämä kaasu on nyt pohjassa ja niin se sieltä meinaa tulla. Se kävi sen ryypyn nyt, minkä mä sille annan. Ja ryyppy on, pannaan toi oma ryyppy. Sammutusnappi enää toimi, piti ryypyllä nyt sammuttaa. Joo, ei kai siinä. Kyllä se näyttäisi, että se toimi. Tuo laippa nyt oli ketju oli jumittunut tuohon uraansa ja kuivunut ja semmoista. Nyt mun piti mitata tämä korkeus. Mulla tässä vähän rönsyilee nämä hommat näin mä niin. Tuossa kävin mehiläispesäkki laittaa välille. Vein kesärenkaat varastoon. Ja mäpäs mittaan vähän Mulla on uusi hieno Makita pipo päässä. Passaa kyllä. Passaa mittaan. Lähetäs tosta. Ootas, mihin mä laitan tämän kameran taas. Paljon se nousee, jos mä korotan sitä vaikka. Sehän on nytte 160 tuolta sisältä. Sen mä oon mitannut. Jos mä korotan sen kahteen, niin siihen taisi tulla 40 senttiä laittaa lisää.
Tää on 2,40 maasta. Joo, eli siitä tulisi se 2,80. Sitten ne saisi 2 metriä sisälle korkeutta. Joo, se on 160 nyt ja jos sitä nostaisi 70 senttiä, niin se olisi 2,90 maasta. Kaksi, neljä, neljä, se on itse asiassa tohon. Tohon ja harjalle ehkä 2,45. Tää nyt helppo. Pitääkö se nyt toista? Se on 2,44. 2,44 tuonne harjaan. Joo. Jos sitä korottaa se 50 senttiä, niin se on sitten vajaa 3. Sisältä siellä on sitä reilusti, jos tilaa. Joo, näin sun varmaan täytyy. Tuo pitäisi toi koukku ottaa pois tuosta. Mä jatkan tätä tänne taaksepäin. Tuolla ei muutenkaan mitään merkitystä. Tässä ajoneuvossa. Tai tässä perävaunussa. Kokeillaan vielä tää John Deere. Se on nyt siinä pari tuntia ladannut tuota akkua. Kokeillaan lähteekö se käymään. Pan tuon laturin nyt vaikka tuohon. Tuohon se saa siinä. Pölyssäkin on tuo kone. Mä tällä silppusin lehtiä tuossa vielä. Sen takia tää on pihalle jäänyt. Mä kävin äsken kokeilemaan, niin se ei vielä jaksanut, siitä on nyt tuntia aikaa, niin se ei jaksanut oikein. Valot ainakin tulee. Nyt lähdetään starttaa. Ryytty päälle. Täytyy se ajaa kohta tuonne sisään, tuonne halliin. Tässä on tuo vaunun katto, kattopelti, niin mun täytyy seuraavana tuo pistää osiin ja sitten mä saan sen tuohon peräkärryn kyyttiin, missä on noin. Mä oon yhden korman vienyt niitä metallia tuonne kunnalle lahjoittanut ja tässä on tämän verran. Mä meinaan tähän vielä noin tompeli heittää, niin on kaikki nämä purkupellit saatu pois täältä. Ja purkutavara muutenkin. Toimon pitää pistän tuossa setorin vielä käyntiin ja vedän tämän pois tästä keskeltä pihaa. Se on aurauksen tiellä ja muutenkin mä en vielä sitä viitti hävittää. Siinä on ensinnäkin se taitaa olla alumiinia koko laitos. Ja en tiedä, teinkö mä sillä jotain muutenkin. Mut tämmönen ylimmin nyt tällä kertaa, niin mä pistän tän tonne YouTubeen, niin sitten jos mä tossa sitten jatkan tuohon täytyy ostaa sitä putkea, että mä saan korotettua profiiliputkea ja
se 50 senttiä teen sitä korkeamman ja siinä on aika kivat tilat sitten. Mutta palaillaan. Morjes!